moro! Ajateltiin tehdä tämmönen videopäivitys tällä kertaa ainakin suomen kielellä ja ajateltiin kertoa vähän tuosta Ho Chi Minhistä, missä oltiin ekana. Sinne saavuttiin perjantaina yli vuorokauden matkustamisen jälkeen, niin oltiin aika loppu siinä ja lentokentältä otettiin vielä sitten lentokenttäbussi tai oikeastaan paikallinen bussi keskustaan, jonka matka oli 6 kilometriä, niin siihen meni semmonen 2 tuntia näitten ruuhkassa, mutta olipa ainakin halpa, niin tulipa nähtyä niittenkin liikenne noin perjantaisin. Siinä sitten nopeasti kamat hostelliin ja pieni iltapala ja ei muuta kuin nukkumaan ja nukuttiinkin tosi myöhään sitten seuraavaan päivään. Ja lähdettiin sitten tutustumaan vähän siihen kaupunkiin. Siinä Annika meni manikyyriin ja mä jäin oluelle siihen viereiseen paikkaan. Korjaan pedikyyriin. Ja sitten siinä oikeastaan se päivä menikin ja varattiin seuraavalle päivälle sitten semmonen kaupunkikierros, että käydään vähän tutustumaan. Siinä oli sotamuseo, Chinatown-temppeli, semmonen market-kierros. Ja sitten käytiin kutsitunneleissa, mikä oli tosi suuressa osassa silloin Vietnamin sodassa. Niin meidän mielestä tosi mielenkiintoinen kohde. Päästiin myös päräyttelemään vähän aseella. Siellä mistä Annika erityisesti tykkäs kovasti. Siinä sitten illalla vähän riehannuttiin niin sanotusti. Me mentiin vähän kaupungille ja oltiin jo menossa kotiin sitten, mutta eksyttiin sitten siinä pubikierrokselle. Venähtikin aika hyvin sitten aamuun asti. Saatiin siinä uusia ystäviä samalla kun höpöteltiin mukavia, niin oikein onnistunut ilta. Maanantai sitten ei oikein mitään mainittavaa, erittäin väsynyttä oli meidän osalta. Tiistaina oli taas siinä vuorossa. Käytiin vähän punttisalilla siinä aluksi ja illalla sitten taas semmonen pieni pubikierros. Ja keskiviikkona sitten lähdettiin seuraavaan paikkaa kohti yöbussilla.